Tässä on tultiin lasten kanssa kaupungille. Piti lähteä viikonloppua varten ja no siis muutenkin kauppaan. Siellä alkaa olla taas jääkaappi ja jääkaappi tyhjänä ja kaikki muutkin lopussa, niin pitää käydä hakemassa vähän täydennystä. Nyt meillä tosiaan tässä sitten tuli vähän semmonen ekstra homma, että meidän pitää ottaa tuolta terveydenhoitopuolelta lääkärin lausuntoa, että tarviiks pikkuukolle hakea lääkkeet vielä, niin nyt tässä saa sitten vähän kuluttaa aikaa. Tultiin tähän otellaan tuo vanhempi tyttö kyytiin, niin vähän helpottaa ehkä sitä kaupasta käyntiä, kun on 2 isompaa ihmistä ja 2 pienempää ihmistä. Ja ehkä saattaa huomata, että vähän on taas semmonen väsyneempi meininki. Mä jotenkin ajattelin, että tänä aamuna olisi saanut vaikka nukkua niin pitkään kuin nukuttaa, mutta sitten toi meidän neiti päätti, että 6 aikaan, että häntähän ei enää nukuta. Ja sitten isäntä herätti mut, koska hänen piti sitten lähteä hommiin, niin eipä sitten nukutukaan hirveän pitkään. Mut kyllä se tästä. Ehkä käyn hakemassa jostakin kahvia. Katsotaanpa taas, mitä me nyt keksitään sitten tähän odotusajalle. Tulin tähän rantaa ihan hetkeksi fiilistelemään. Tosiaan eilinen päivä oli taas aika pitkä. Meillä tosiaan siellä kaupungilla vierähti yllättävän pitkää aikaa ja illalla oli kyllä taas ihan niin naatti, että nukahti itsekin lapsia nukuttaessa ja no tänään isäntä oli sitten tuolla rakentamassa tai tekemässä lammasaitausta ja meillä oli itse asiassa vähän tarkoitus lasten kanssa, että oltais käyty jossain vähän niin kuin semmoinen tehty pienimuotoinen retki, mutta se nyt sitten vähän jäi. No niin, minkä sä laitat sen? Ei. No niin, hyvä. Hienosti. Puuttuuko siltä vielä jostakin? No mikä sieltä puuttuu? Ei. No niin, hyvä. Tuttu.
No mikä sieltä puuttuu? I. Iikö? No niin, pitäisikö laittaa? U. Ai okei. Wow, noin. Hyvä. U. Joo. No niin, tultiin taas vaihteeksi tähän ulos pyörähtämään. Ajateltiin käydä katsomassa lasten kanssa, että löydettäisiköhän me täältä marjoja. Löydetäänkö marjoja? Joo. Onko herkkua? On. Nam nam. Onko nam nam? Tosiaan Poitsulle tuli silmätipat ja niitä saa sitten parin tunnin välein nyt tiputella, niin ei oikein viitti sitten lähteä kauemmas kotoota. Ja voi olla tosiaan, että meillä ensi viikolla sitten hänen osalta jää sitten toi päivähoitokin välistä, kun niitä tippoja saa tosiaan tiputella, mutta tosi hienosti hän kyllä antaa ne laittaa, että siinä niille ei mitään hankaluuksia. No, tänään mä sitten päätin tehdä pannarin sen edellisen sämpyläfiaskon jälkeen, niin ajattelin, että tehdään nyt sitten tämmönen minkä tietää, että osaajamista tulee hyvä, niin tein pannarin. Se on jotenkin, mä tykkään tehdä niitä siis siinä mieleen, että siis tykkäisin kyllä toki paistaa lehtojakin, mutta ne on niin aikaa vievää, että ei tässä elämäntilanteessa oikein onnistu, mutta sitten tuo pannari on niinku siinä mielessä hyvä, että se on se, kun sekoitat ja pistät uuniin ja sitten oottelet ja syöt, niin se on niinku tosi kiva. Ja tosiaan silloin kun sanoin edellisessä videossa, että en kyllä viikkoon niin kun tee yhtikäs mitään, että makaan vaan sohvalla ja en varsinkaan niin kun mitään liikuntasuorituksia, mutta täytyy sanoa, että eilinenkin päivä mikä tosiaan siellä kaupungilla meni, niin kyllä se ehkä vähän niin kuin silleen, ainakin läheltä liippaa sitä urheilusuoritusta, kun näiden kahden pienokaisen kanssa on liikenteessä. Ja tietysti sitten kun miettii, että siinä kuitenkin on sitä 24 kiloa yhteensä, jos kumpikin sattuu olemaan sylissä, niin kyllä sen sitten niin kuin huomaa jotakin tehneensäkin. Tämmöistä täällä meillä taas tällä kertaa, että katsellaanpa sitten mitä seuraavaksi. Moikka!